Meri, no? Onko sinun pitänyt vaihtaa koulua monta kertaa elämän aikana? Kaksi. Entä sä? No, ehkä just kaksi tai kolme. Kolme kertaa vissiin. Ja ne väittää, että jo, vaikka te vaihdatte koulua, niin ne, kyllä ne vanhat kaverit silti säilyy, mutta ei oikeasti, ei mulla ainakaan, en mä oon nähnyt pitkään aikaa mun vanhoja koulukaverit, koska kun ei niitä niinku näe päivittäin. Niin, ootko saanut sit sieltä koulusta uusia frendejä? Joo, kyllä mä oon siis saanut silleen, siinä pitää olla aika nopea oikeesti, tai siinä alussa just, kun kukaan ei tunne toisiaan, niin kaikki on tavallaan tosi avoimia mieliä silleen, hei, tosi kiva nähdä ihmisiä, ja tosi hauskaa, kaikki on toisensa kavereita, mut siinä alkaa syntyä semmosia pieniä kuppikuntia, semmosia piirejä. Mitä sä meinaat piirillä? No sulla on just, varmaan kaikissa kouluissa on semmosia piirejä, niin on semmonen kaveriporukka, joo, jotka aika tiiviisti aina viettää vapaa-aikaa ja silleen. Totta. Et jos semmoseen haluu, niin pitää olla aikaisin liikkeellä ja oikeesti, koska sit kun ne sulkeutuu se piiri, niin sinne ei helposti pääse. Niin, mulla oli kans kun mä menin lukioon, niin mulla oli pari tuttuu, tai siis ihan hyvääkin kaveria tuli samaan kouluun, mutta mä en päässyt niitten kanssa samalle luokalle. Mutta se oli oikeastaan sit ihan positiivinen juttu, että tavallaan se pakotti mut sitten olemaan avoimempi ja niinku kysymään joltakin tuntemattomalta apua tai jotain tuollaista. Tietenkin siellä on tullut tuttu ja siellä on tosi kivoja ihmisiä, en mä kyllä mitään sydänystäviä sieltä ole löytänyt. Et kyllä mulla on edelleen ne vanhat kaverit sitten, jotka on nyt eri kouluissa. Jos muuttaa uuteen kaupunkiin tai menee täysin uuteen kouluun, missä ei tunne ketään, niin onko se hyvä vai huono juttu, että sä oot siellä ihan yksin silloin alussa? No kyllähän se voi vähän kuumatella siinä alussa, mutta se on myös mahdollisuus päästä vanhasta irti ja löytää uusia kavereita. Niin totta, ja sit se uusi ympäristö voi muuttaa sua ihmisenä, se voi muuttaa sun tyyliin. Mut sit se on vapauttavaa, kun sä et tavallaan tunne sieltä ketään ja sä voit olla just, sun on niinku uusi alku. Se tuntuu pelottavalta se ajatus täysin uudesta ympäristöstä, kun se vaatii hirveästi henkistä panostusta se, että niinku just kun muuttaa vaikka uuteen mestaan, niin kerää sen rohkeuden ja on avoin siellä, et löytää niitä ihmisiä sieltä. Mut kyllä ne siitä tulee, kyllä se lähtee oikeesti rullaamaan siitä. Kannattaa miettiä sitä muuttoa, jos muuttaa johonkin uuteen mestaan, niin kannattaa miettiä sitä enemmän mahdollisuutena. Et se alku voi olla vähän jännittävää, mutta kysyt vaan, niin kannattaa rämpiä yli niin kuin suosta. Pitää vaan mennä, se on vähän semmoista, mutta kyllä sitten lähtee siitä taas nousuun. Paras vinkki on oma asenne. Sun kannattaa ehkä vähän silleen heittää se menneisyys menemään. No ei silleen kokonaan, mutta kuitenkin asennoitu uudestaan, että nyt tää on se, missä mä asun. Ja tää on ne, että mä oon täällä suurimman osan mun ajasta, niin täältä pitää hommata niitä kavereita nyt. No mut jos sä meet uuteen kouluun tai muutat uudelle paikkakunnalle, tärkeintä on just se oma asenne. Sä voit itse vaikuttaa siihen, että minkälaisen elämän sä rakennat siellä uudessa mestassa. Niin, sun pitää olla positiivinen ja silleen. Ja kaikista tärkeintä, vaikka sitä hoetaan aina, on oikeasti olla oma itsesi, koska se on sitä hurmaavinta, mitä sä voit olla muille ihmisille. Mm. Mut hei, oot joutunut muuttamaan tai vaihtamaan koulua vaikka tänä syksynä? Niin, ja miltä se on tuntunut? Kommentoi. We'll be right back.